Hei, minä olen aivan ehdottomasti aito ja oikea Margot Robbie, niin kuin näette. Ja ihan niin kuin David Hasselhoff vuosi sitten, niin minäkin pahoittelen vähän tätä korostusta, koska minä vasta opettelen suomea. But, mikä takia tuossa alla on nimen kohdalla lainausmerkit? No, varmaan tullut vaan vahingossa. Real vuosi sitten. Verke julkaisi sarjan tekoälyteknologioihin perustuvasta mediamanipulaatiosta, mutta kenttä on ollut niin hurjassa ja nopeassa muutoksessa, että nyt on jo todellakin aika päivittää sarjassa olleet tietoja hieman uudempiin. Yksi suurimpia ja näkyvimpiä muutoksia on eittämättä ollut ChatGPT:n ja muiden isojen kielimallien tuleminen kaikkien ulottuville. Näitä teknologioita voi käyttää sovelluksiin, joita saatoimme vain kuvitella lähimenneisyydessämme. Valeuutisten ja harhaanjohtajien artikkeleiden tuottaminen ei vaadi enää edes niiden kirjoittamista. Vaalivaikuttamiseen on käytetty jo todistettavasti deepfakeja ja muita tekoälyjohdannaisia sovelluksia, muun muassa Slovakiassa, Britanniassa ja Yhdysvalloissa. We know the value of voting democratic when our votes count. It's important that you save your vote for the November election. Tekoäly generoitu jo alaikäisiä kuvaavia seksuaalisia sisältöjä on löydetty muun muassa Espanjasta. Hollywoodissa kirjoittajien ja näyttelijöiden pitkät lakot keskittyivät pitkälti taisteluun tekoälyjohdannaisten työkalujen käytössä sisällöntuotannossa. Ja iso muutos on ollut äänen muokkaamisen työkalut. Vielä reilu vuosi sitten, kun tehtiin ensimmäistä kautta tämä ohjelmaa, niin äänen muokkaaminen oli yksi haastavimmista ja kalleimmista osista valemedian tuottamisessa. Nyt minä voin kuulostaa helposti ja vaivattomasti vaikka Homer Simpsonilta, joka tykkää donitseista. Donald Trumpilta, jonka mielestä on tosi epäreilua, että vaaleja ei voita aina, kun maan haluaa. Tai PewDiePie! Tai joka ei enää pelaa säikkypeliä, vaan joka on vaan meemiä. Näiden transformatiivisten teknologioiden realiteeteista ja mahdollisuuksista nuorisotyössä ja mediakasvatuksessa, siis tulemme puhumaan konkreettisemmalta kannalta tässä toisessa kaudessa sarjaamme